Hellurei ja hellät tunteet jälleen kerran CSGO Case Opening videon parista. Jakoon olisi tarkoitus laittaa jollekin onnekkaalle tämän videon katsojalle tällainen puukko mun 70 000 tilaajan kunniaksi. Ensimmäinen juttu, mitä teidän pitää tehdä, on painaa peukaloa tämän videon alla. Eli heti kun tällä videolla on oikeasti 1000 likeen, niin tää puukko lähtee jakoon. Siinä voi mennä päivä, siinä voi mennä kuukausi, siinä voi mennä vuosi. Teidän toisena tehtävänä onkin kommentoida teidän Steam Profile linkki tonne alas. Eli nyt vaan rikkomaan sitä likenappulaa tuolla alhaalla ja katsomaan sitten loppukin video. Nyt lähdetään teidän kanssa sitten availemaan näitä laatikoita. Ja heti ensimmäinen ja sieltä tuli heti pinkki skini. Loistava aloitus tälle videolle. Jos saatais yksi punainen edes tälle videolle ja jos olisi toi AVP, niin ai että ois siistiä ja melkein saadaan liila sieltä, mutta ei kuitenkaan. Kolmas laatikko. Saadaanko jotain jännää täältä? Sieltä tulee muuten tosi siisti MP9-skini, Hydra. Ei ollut taikuutta tuossa laatikossa, sieltä tuli tämmönen sininen SCAR 20, en oo ennen tämmöstä nähnyt. Jos tässä laatikossa olisi taikuutta, pamautatko meille sieltä sellaisen punaisen itemin tai vaikka sen Rare Special itemin? Semmosta ei olla vähän aikaa taas nähty. Tek 9, ei kiitos. Huonoa suunta alkaa valahtaa tääkin availu, että jääkö meidän paras itemi tohon ensimmäiseen laatikkoon. Mä en haluaisi uskoa siihen. Ja saatiin Statrack Mac 10. Mutta aika näyttää, että oliko se ensimmäinen laatikko tän availun paras tuotos. Vähän pelottaa, että se saattaa sitä olla. Ja jälleen kerran pinkkiskini liuhahtaa sieltä ohi. Famas. Väärä famas tuli vaan kuitenkin. Tuolta kolmas avain. Jos tässä olisi nyt jotain tuuria sitten. Sieltä viuhuu kyllä hyviä ja Hydra oli siinä. Tuo oli vähän jo tollainen trollilaatikko, mikä enteili sitä, että kohta voisi tulla jotain hyvää. Mutta tää ei ollut vielä se laatikko. Eikä se ollut tämä. Olisiko se sitten tämä? Siellä liuhu punainen nahka, mutta ei se ollut tämäkään. Pinkki punasta. Trollilaatikot on hyvä merkki siitä, että kyllä se nahka sieltä vielä tulee ja Statrack Glocki. Huonolta vaikuttaa. Sellainen fun facti, mun piti kuvata tästä case openingista sellainen video, että tää tikkari menee suuhun siinä kohtaa, kun mä saan sinisen itemin, ja tää tikkari lähtee mun suusta siinä kohtaa, kun mä saan jonkun muun kuin sinisen, niin kattokaa tätä. Se olisi tossa kohtaa lähtenyt, mutta nyt se olisi aika kauan ollut mun suussa, että varmaan kuolema olisi korjannut. Onneksi ei kuvattu sitä videoa tällä tikkarilla. Ja tää on tosiaan tämän maailman turisin tikkari, Seitan Toe, ja tästä tullaan tekemään joku video. Mut se ei valitettavasti ollut tää case opening, onneksi en semmoista tehnyt. Mä jotenkin arvasin, että saattais käydä just näin, että tätä sinistä tulee täältä nyt putkeen sitten ja pötköön ja pinoon niin paljon, että mä oottais tuolla lattialla varmaan aika kovas kanveesissa. Sinistä tulee sinisen perään, ai että. Apua. Ei näe sinisiltä yhtään mitään. Ei ja ei. Tää vaatii nyt veronsa kyllä. Mä haluaisin vajoa tonne lattialle. Tiedättekö mitä? Mä edun käyttää nyt varmaan sitten vähän lisää rahaa, että me saadaan jotain muuta kuin sinistä täältä. Pikkasen lisää laatikoita, kun noin ensimmäiset oli niin surkeet, että ei kukaan halua semmoista kattoa, kun avataan pelkkää sinistä.
Joten täytyy toivoa, että täältä nyt tulisi sit jotain muuta ja heti ensimmäinen näistä uusista oli trollilaatikko. Kyllä mä ihan mielelläni ottaisin ton aseen statrackina ainakin, et sit saisi edes jotain omiaan takas. Se skini on ihan siisti kyllä, mä tykkään siitä tosi paljon ja Glockilla jatketaan. Tässä on nyt monta laatikkoa vielä aikaa paukuttaa, et please, antaisitko sä jonkun hyvän ees tähän? Ja taas jälleen kerran trollilaatikko, aina kun mä puhun jostain hyvästä, niin sit se famas tulee sieltä, se vaan näyttää sen. Hyvä, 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 hyvä! Ei vilkkunut punaista kertaakaan. 25 sinistä putkeen. Laitasko me 26? Älä pilaa mun putkeen, älä pilaa mun putkeen, loistavaa. Huhhuh, mikä case opening, ei oo tämmöstä vähän aikaan ollut. Mulla on ollut joku opening, missä mä oon avannut ihan sikana sinistä putkeen, mut tää tuntuu jo, että tää ehkä menee sinne parhaan mistoon. Ja jälleen kerran jotain punaista vilkkua, ja nyt se antaa sitten sieltä semmosen liilan. Ja tää on varmaan melkein faktorinykuntonen. Saattaa olla minimal VR, toi on ainoa kohta, mistä puuttuu vähän maalia. 0.014. Wow. Elikkä faktori nyy. 8 euroa. Mä myin mun minimal VRin vähän aikaa sitten ja mun mielestä mä sain 10 siitä. Sininen jälleen kerran. Ja mä tiedän, että näissä on tosi pienet chanssit saada yhtään mitään. Mut se, että me saatiin 28 sinistä ilmeisesti putkeen, niin se alkaa olemaan kans sitten jo semmosen tosi ison chanssin puolella. Pahalta vaikuttaa jälleen kerran 3 laatikkoa. Olisiko tossa keskimmäisessä puukko, niin mun ei tarvi edes avata noit kahta, kun mä voin lopettaa tää availun tähän. Viimeinen laatikko, silmät kiinni, ei kurkita sitten ollenkaan, niin jos sieltä tulee joku puukko, niin saatte sitten reaktiot siitä, että mikä tuossa ruudulla on. Toivottavasti siellä ei ole mitään kauhean kivaa skiniä mennyt ohi. Nyt kun me avataan, niin tää on oikeasti hyvä kuntonen ja mun mielestä tää on ihan siisti skini just sen nostalgisuuden takia. Ai että, wow. Vähän liikaa näitä sinisiä ja me tehdäänkin näistä nyt sitten trade-uppia tästä äkkiä vielä. What? Field tested. Tää taisi olla aika farssi. Katsotaan hinta. 4 EG. Ei me tästä kauhean kivaa availua nyt sitten saatu, mutta toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Muistatte osallistua tuohon puukko giveawayhin, mikä oli tossa aikaisemmin. Ja laitetaan vielä tähän videon loppuun sitten Noheville. Niin jakoon tällainen M4A Desolate Space. Tää on field tested, mut kattokaa kuin siistin näköisessä kunnossa tää on. Elikkä tää lähtee vielä jakoon, kun te kommentoitte tonne alas, että banaani on hyvää.